Moi! Nyt on tiistai ja mä en ole mennyt tänään toimistolle, koska mä olisin ehtinyt olla siellä 2 tuntia, koska me ollaan sovittu Uuna ja Rosaliina kanssa, että me hengataan tänään. Mut nyt mun täytyisi vähän niinku syödä jotain ja ehkä vähän meikata ja käydä pesemässä hampaat ja tehdä kaikki aamutoimet. Mä ostin muuten uuden meikkipussi H&M:ltä ja tää on tämmönen holo. Maksoi muistaakseni 6,95. Oli kyllä tarve jo uudelle meikkipussille. Tai jos silleen mikään mega iso. Mut kyllä tän saa kaikki mitä haluaa ottaa mukaan. Ja sitten mä ostin kynsilakan, joka niinku vaihtelee kultaisen ja vihreän sävyys. Vähän niinku tolleen holotyyliin myös. Ja sitten yksi juttu. Siis mä oon niin kauan etsin semmoista hyvän kuparisen ruosteisen oranssia luomiväriä. Ja mä en halua, että se on oikeasti niinku oranssi, vaan just semmonen kuparinen. Niin löysin tämmösen H&M:ltä. Mä ajattelin tehdä tänään täällä meikin. En kyllä tiedä, että kuinka paljon viittii panostaa meikkiä, kun siellä saattaa olla ihan sikana. Mua ei sade haittaa just muuten, mut ei niinku tuu semmonen olo, että kannattaisi esim. Laittautua, koska sit se on niin äkkiä poissa. Mä en tiedä, onko mä muuten kertonut tästä meikkivoiteesta, mä en muista. Mut siis mä ostin silloin aiemmin Essenceen pari tuotetta ja innostuin Essencestä, koska super halpa, sitä saa ostettua ainakin sittareista. Ja tuotteet on silleen euron ja kympin välillä, voisko sanoa. Mä ostin niiltä aikaisemmin semmassa yhden meikkivoiteen, mut mä en oikein tykännyt siitä koostumuksesta ja se oli myös liian tumma mulle. Mut sit mä löysin tän meikkivoiteen, joka näyttää siis tältä. Nimi on Camouflage 2-in-1, eli 2-in-1. Ja tää on siis semmoista aika paksua, eli ei tarvitse laittaa erikseen peitevoidetta. Tykkään erittäin paljon. Siis tää on ihan sikakiva väri, mut pakko myöntää, että tää ei ole vieläkään ihan sitä, mitä mä etsin. Mut on kyllä tosi kivan näköinen. Nyt on meikki valmis. Mä voin vielä näyttää tossa vähän paremmalla valolla, nyt mulla on täällä joku hius. Yrittäjyydessä on kyllä kivaa se, että voi itse päättää, koska pitää etäpäiviä. Vaikka sinänsä eihän niitä nyt ole järkevää kauhean usein pitää, mutta jos on semmonen fiilis, että ei tänään, niin se on ihan ok. Tällainen meikki siis tänään. Tykkää jotenkin ihan sikan tästä luomiväristä. Silmät näyttää heti paljon sinisemmiltä. Mulla on irron tästä paidasta nappi, niin mitäs sitten tehdään? Laitetaan pinssi. Toi on vähän hölmö, kun se on ajan alhaalla, mutta ei voi mitään. Mä olin tossa pienen hetken koneella. Ja nyt mä odottelen, että Rosaliina Uuna saapuu. Vitsi, tässä on karuvalo. Siis kattokaa mitä mä löysin. Mä otan kukavaa tosta pois, niin aivan täydellinen, ihan sikahieno. Uuna, haluatko sä kommentoida jotain? Turos heavy kebab. Siis parasta. Halleluja! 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 Uuna oli tosiaan kahvikeitintä, niin miksi täällähän kippa? Me perinteisesti Siivilän ja talouspaperin kanssa. Kyllä se kahvilta näyttää. Kyllä. Mulla on tämmönen teepussitaktiikka. Oikeesti mä siis valutin se tuolta läpi ensin ja nyt mä annoin sen hetken vielä. Tää näyttää kyllä itse asiassa ihan hyvältä. Saat nostaa pankista säästötilin kulkua, miseu. Niin. Ihan vitun epäreilua. Niin.